Se on sitten lauantai aamu ennen kello 8 ja tänään meillä on tarkoitus Tuikun kanssa lähteä ihan ratsastamaan maastoon. Tuikku, pitäisikö meidän lähteä töihin? Täällä on armaskin. Tää on ollut kyllä hyvä tää meidän katos. Oi hyvä! Hienoa! Lähdetäänkö seikkailulle taas? Noi silmät! Nyt ei ole yhtään herkkua. Ei, kyllä mamma on nyt on vähän tylsä tyyppi. No niin, mennään sitten. No niin, nyt me aletaan olla Tuikun kanssa valmiit. Lähdetään ratsastamaan. Tuikku on harjattu. On laitettu tervarasvanivuusia ja tökkämyrkkyä. Ja puunattuja puutsit jalassa ja takavioissa. Ja Tuikulla on suitset ilman turparemmia. Niitä me ei käytä. Mulla on sitten ratsastuskengät ja säärisuojat. Turvaliivi, se ei varmaan tähän näin jää, kypärä tietysti. Ja raippa. Ja aina nousen niin maastossa kuin täällä, niin korokkeelle. Säästäkseni saturaa ja hevosen selkää. Tähän on tullut ihan hyvä tapa. Odotas vähän semmosen. Noin. Se on tullut jalustimeen. Noin. Ja varovasti selkä. Täytyy laittaa kamera päälle, kun tässä on tää meidän uimaranta. Tää on semmonen lähdepohjainen. Se on niin tyyntä, kaunista ja lämmintä. Otin sitten myös liisin pois päältä. Me tultiin Tuikun kanssa tämmöseen niittytien pätkään. Tältä lailla me saadaan tuota asfalttitien osuutta vähän vähennettyä ja koko ajan ollaan mennyt käyntiä. On hyvin verkkaisesti edetty, ettei mitenkään niinku, en ole vaatinut reipasta käyntiä. Täällä on tosi kaunista. Täällä nämä kanervat kukki. Nämä maisemat on aivan upeat. Tää on just sitä mun lapsuuden maisemaa. Mä oon syntynyt Lieksassa. Siellä on paljon vaaroja. Täällä taas tietysti puhutaan niistä kaljoista kukkuloista. Mutta niinku maisemilta ja puustolta. Just siitä, mistä mä tykkään itse. Ja oon lapsuuteni viettänyt mummolassa niiden maatilalla. Ja just me ollaan tämmönen niittytien pohja. Täällä me ollaan Tuikun kanssa menty aika usein silloin, kun me ratsastetaan tää metsäreitti. Ja tämmöselläkin pohjilla me ravataan. Ja tää on ihan kivaa. Tuikulla on hyvä tasapaino. Ja toki on, kun mä tunnen tämän pohjan, niin osataan mennä oikeista kohdista. Mukavaahan tää on. Ja tää on aivan miellyttävän hieno paikka, kun tässä on näin paljon tätä kanervia. Maastossa mä aina kevennän. Laukassa on kevyessä istunnossa aina. Ja tällä tavalla Tuikun kanssa voi mennä ihan ilman käsikin. Ettei pidä ohjista kiinni. Ja hyvin löysät ohjat, jos näkyy tähän. Tässä on sitten tää Kvantreskin järvi. Tässä en oo uinut, mutta on ilmeisesti niinku sinilevän ja hyvin rehevöitynyt järvi. Me tullaan takaisin tuota asfalttitielle. Käytiin toi mutka tekemässä. Mut onpa hieno aamu. Todella hieno aamu. Sitten me tultiin Tuikun kanssa tänne polulle. Tälle myös oikeastaan toi loppuosa asfaltista. Niin, sitten voidaan tästä lahja. Ja tehdään tämmösiä vaihtelevia maastoja. Pohjia näkyy niin asfaltilla kuin vähän kovemmilla. Yeah.
Kohta voidaan saattaa laukkapätkä ihan tähän näin. Tää on semmonen pehmeä kohta. Oi. Hyvä. Näillä sillä ohjelusta mennään. Kevyessä istumassa. Hyvä. Nyt ollaan sitten päästy asfaltitieosuudesta pois. Ja tää on tämmönen mökkitie enemmän. Tää jatkuu kyllä tästä, pääsee tonne tätäkin kautta tonne Karjaan. Hanko on Hyvinkään tielle ja siitä eteenpäin, jos haluais oikein mennä. Ja me tehdään tämmönen niinku meidän normaali reitti. Mennään tässä hiekkatietä ja sit käännetään semmoinen metsätielle. Ja siitä mennään vielä toiselle semmoiselle metsätielle. Vielä vähän paljon käyntiä ollaan menty. Paikotellen tietysti, että ollaan nyt ravia, mutta tämmöistä käyntivoittoista menoa. Nyt me ollaan tultu sitten tälle metsätielle. Tässä on tämmöistä kivikkoa vielä tai tämmöistä soraa. Mennään käyntiä. Tämäkin ylämäki tästä. Käännetään sitten semmoiselle hakkuaukea tielle. Siinä on paljon vadelmia. Sieltä me ollaan käti Arikassa myös keräämässä ja minä yksin. Ja nyt me ollaan täällä avohakkuualueen metsätiellä. Täällä on paljon vadelmia. Niitä kyllä olisi vieläkin kerättävänä, mutta vähän sangen pieniä osa. Että. Mutta tämmöistä se tää meidän maastonu on. Tässä alussa on tämmöistä kovin paljon käyntiä, eikä tee ollenkaan pahaa. Ihan on mukavaa istua selässä ja katsella maisemia ja tulikkukin saa edetä sitten omaan rauhaansa. Rauhassaan sitten siihen tahtiin, mitä menee. Koska sitten kuitenkin, kun meillä tulee ne juoksuosuudet, niin kyllä mä siinä vaadin vauhtia. Sitten on jo tehtävä töitä. Sitten me ollaan tästä tullut täältä metsäaukiatieltä tänne metsään ja kohta sitten päädytään tonne varsinaiselle metsätielle, jossa me sitten aletaan vähän ottamaan ravia ja sitten laukkaa. Niin, sitten päästään jo vähän itse asiaan. Nyt laukataan tässä ihan semmoista rentoa laukkaa. Sitten taas jatketaan. Nyt mä oon kevyessä istunnossa koko ajan, kun mä tuikku ravaa. Pohjalta on hyvin löysällä. Tulee tämmönen loiva alamäki. Mä oon jalustin tän varassa. Hidastetaan vähän. Nämä ötököitä, niin ne vähän häiritsee tuikkuakin. Joo. Sitten otetaan vähän käyntiä, jotta kuitenkin kun mennään tätä keskiosaa, kun tää on pehmeämpää. Nyt me taas jatketaan. Ja nyt mä kevennän. Nyt mä menen ihan kevyessä istumassa. Heisun jalustettu varassa. Ja vähän väistetään tänne oikealle, koska tossa oli vähän tämmösiä pahoja kiviä. Ja sitten taas keskelle. Tää on tämmönen kiva kohta takaisinpäin tuulessa. Nyt mä annan vähän puolipidätteitä. Pikkusen viritän. Ja laukka. Mä istun kevyessä istunnossa, niin kuitenkin tää kapuoli on satulassa, mutta ei paina. Tämmöistä rentoa laukkaa vielä. Hyvä.
Joo, tässä on 2 vuotta sitten. Meillä tehtiin ostopäätös tästä nykyisestä tilasta. Raha-asiat oli kunnossa. Ja aloitettiin remontoiminen. Tässä niinku just siinä elokuun loppupuolen kohdalla. Ja me remontoitiin sitä kuukausi. Ja lokakuun alusta muutettiin sitten hevosineen sinne tilukselle. Ja täytyy sanoa, että on ollut kyllä parasta aikaa. Just se, että on omat haaveet täyttynyt, koska mä oon 20 vuotta toivonut niinku tilaa, semmoista pienmaatilaa. Et mä 2 vuotta sitten mä ajattelin niinku semmoista maatilan matkailuyritystä. Sellaisen mä olisin varmaan kiinnostunut silloin tekemään, nyt on jo ikää, ettei me semmoiseen lähdetty. Mutta tämmönen pieni tila, kätevä talo, tekniikaltaan helppo ja hyvä kuntoinen talli. Toki ei ole oma kenttä, mutta pieni piharataa on ja sitä pitää vielä parannella. Mutta kaikin puolin täytyy sanoa, että on ollut kyllä niin mukavaa aikaa hevosten kanssa. Ja meille saatiin sitten kiva kaveri ja Tuikulle Armas. Ne oli kyllä heti niin hyviä kavereita keskenään. Kaikki on sujunut niin mutkattomasti, täytyy vaan olla kiitollinen. Ja nyt me ollaan jo kotimatkalla, käännyttiin juuri. Ja lähdetään ihan ravilla. Hyvin rauhallista. Näin kohta lähdetään laukkaamaan. Tuossa on vähän kivikkoa. Noin. Ja sitten me me koko ajan kevyessä istunnossa. Tuikku kuuntelee eteen taakse. Nyt tulee mutkaa. Hop. Hyvä. Sitten painetaan. Katsotaan keskusta. Hyvä. Hyvä. Kyllä se itsellekin tuntuu, kun pitkään nyt täytyy vähän palautua. Ja sit lähdetään taas. Hop. Nyt mennään. Nyt sitä mennään. Olipas se. Ei lujinta vauhtia, mutta ihan reippaasti. Ai ai. Kyllä tuntuu minullakin. Nyt mennään ravilla ihan rennosti. Kylläpäs tuntuu jaloissakin. Haluatko se mennä laukkaan? Oikealle. Hops. Vauhtia. Se oli kiva. Nyt voidaan vähän palautua. Tää on niitä kivoja juoksupätkiä.
Oikein kun antaa mennä. Niin, että tuntuu molemmilla. Oi joo, olisin vielähän ollut lujempaa. Tällä kertaa ei tuikko tarjonnut ihan niin lujaa, mutta mentiin kuitenkin. Otetaan kuvaa, miten kaunista tämä maasto voi olla. Täällä me nyt mennään tällaista käyntiä. Toi avohakkualue ja sitten tien alaosa ja sitten aletaan taas vähän ravia. Mutta tää on niinku just tämmöistä kotiinpaluuta ja nämä vauhdikkaammat osuudet on otettu jo tehty. Tää niinku tää... Mut onhan täällä... Oi, sielu lepää kyllä, kun katsoo näitä maisemia. Voi että tää on kaunista. Ja kun on näin kiva hevonen. Kyllä tää on. Tän kanssa kelpaa mennä maastossa. Tässä vois vähän ravata, tässä ei oo niin pehmittä pohjaa. Tavallaan, ettei ole tuota hiekkapohjaa, mikä tuolla edessä on. Pitävämpi pohja. Mä menin koko ajan kevyessä istunut sen keveenä, vaan olen ihan jalkut varassa. Ja nyt tulee toi hiekkapohja tähän. Tässä mä en halua mennä, koska tässä on ihan selvästi semmosia paikkoja, jossa on isoja kivenmukkuroita ja tää on niinku upottavaa. Sitten se, just, että jos tässä juoksee, niin on kyllä siinä mielessä petollinen pohja juoksemassa, ja mennään käyntiä. Sitten me ollaan jo kotimatkalla tästä tutulla hiekkatiellä. Otetaan raville. Hyvin rennosti. Taas päästään tämmönen laukkaosuudelle. Tää on kiva. Noniin. On pehmeä pohja. Kiva mennä tämmöisellä tiellä. Hyvä. No niin, taas mennään. Ui, ja kiva. Tuikko lähti ihan omasta halustaan, niin mitä laittan, että... Ai. No niin, sit ollaan täällä taas. Tää tuttu reitti. Tullaan palattu asfalttitieltä ja... Päästiin tänne. Oi, kun on kiva. Mennään vähän reippaammin. Tuossa on kivi. Noin. Tätä maastoa me ollaan tehty suurin piirtein ratsastusten välissä. Ainakin kerran pari kuukaudessa. Menee aikaa semmonen vajaa puolitoista tuntia. Riippuu, että mitä vauhtia mennään. Että jos välillä mennään aika paljon sitten ravia, niin me päästään vähän rivakammin, mutta näin sitten, kun käyntiosuuksia on paljon, niin tietysti se matka aika pitenee. Mutta onhan kyllä täällä kivaa maastolla on tuikun kanssa ja eipä oikein ollut sellaisia tilanteita, että olisi isommin tullut sellaisia yllätyksiä. Toki ainahan tietysti jotain säikkyy joskus ihan normaalia, mutta että muuten hyvin tämmöinen rauhallinen maastopolle. Kuten huomaa, niin nyt ollaan taas sitten ruokapöydän ääressä. Nyt taas taivalletaan kotiin päin. Asfalttitietä pitkin. Tässä on jo semmoinen kuin vajaa kilometrin matka ja sitten kohta mä tuun itse alas, kun tulee toi alamäki asfaltti. No niin, nyt me taivalletaan sitten tuikun kanssa kotiin kävellen. Tuikku on vähän hieno, kun nyt on todellakin lämmin päivä tulossa ja sen takia me just lähdettiinkin niin aikaiseen aamulla maastoon. No vähän, päästään vähän ihan niin helelukemissa. No niin, nyt on tuikku sitten huudeltu vähän hiestä. Ja sit mennään tonne
tarhaan. Siinähän syövät jo heinänsä. Nyt oli sopivasti, tultiin heinäaikaa vähän. Annoin ennen 11. Tässä on meidän heinälaatikko. Tähän me tuodaan aina nämä kuivaheinäpaalit. On kansi suojana. Tuossa taas siivottava tämä ympäristö ja vetää noin narut pois. Mutta voin ottaa tuossa samalla tuonne varalla. Ottaa kotta.